Hei, tervetuloa uuden jakson pariin. Meillä on tänään todella mielenkiintoista asiaa ja todella mielenkiintoinen vieras mulla täällä. Markus Andimäe suoraan Eestistä. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja tuliko sä nyt tänään? Joo, just äsken. Hyppäsin paatista tänne. Kyllä, mahtavaa. Ja me päästään juttelemaan Markuksen tarinasta kuulemaan vähän. Ja kulmana on tietysti suoramyyntialan yrittäjyys ja Tsinsino keskiössä ja varmaan aika paljon puhutaan henkilökohtaisesta kasvusta. Todennäköisesti. Me ollaan aika monta kertaa käytetty niin kuin esimerkkinä sua ja sä oot käyttänyt itseäskin, mutta ehkä meidän organisaatiossa monet on käyttänyt sua, koska sä oot kasvanut huikean matkan. Mutta, niin ne väittää. Joo. Ja varmaan ehkä tiedostat itsekin jotain pientä. On tässä jotain pientä tullut, onneksi. Jopa meikäläisen päähänkin tarttuu jotain. Kyllä. Mutta joo, näillä teemoilla mennään. Ja kerro vähän ensiksi alkuun, mistä niin sun taustaa tai historiaa. Sä oot Eestissä syntynyt ja kasvanut. Mä oon syntynyt Eestissä, mutta sitten olisinko mä ollut 14 niin sitten muutettiin perheen kanssa Suomeen ja semmoiseen maagiseen paikkaan täällä Helsingin seutuvilla kuin Jakomäki. Okei. Ja sinne pääsin sitten heti yläasteelle ja no siis aluksi kaikki oli hyvin. Oli mielenkiintoinen lähtökohta siitä, että ensimmäinen päivä kun menin kouluun, niin sinne jo luotiin semmoinen tietynlainen tunnelma, että kun ensimmäinen tunti, mihin mut heitettiin, oli biologiatunti. Istuin sinne pulpettiin, sitten yhtäkkiä joku kaveri hyppää sinne mun viereen. Mä että mitä ihmettä. Mä puhuin jonkin verran suomea, mutta en nyt mitenkään, en ehkä ihan yhtä sujuvasti kuin nyt, vaikka nykyaikaan enää puhu sujuvasti. Niin no mä ajattelin, että ehkä se sanoi, että hei morjesta, että tervetuloa, että kuka sä oot. Mutta ensimmäinen kommentti oli se, että onko hyvä tappelee? Okei. Mä sanoin, että mitä ja tää oli 90-luvun Jakomäkeä. Joo. Ja sitten mä olin, että mitä ihmettä. Sitten se rupesi jotain katselemaan mua ylös alas ja mä yritin olla siellä niinku itsekseen, että jättää tuommoisen kysymyksen. Sitten jostain syystä rupesi katselemaan mun käsiä. Sitten katsoi, no sulla on kyllä aika isot rystyset, että kyllä se varmaan niinku on taikoko. No, kyllä mä pystyn pitämään puolen. Siitä lähdettiin Jakomäessä liikkeelle. Minkälaista elämää se oli sit siellä? Ei se nyt loppupeleissä sen kummoisen. Olihan siellä välillä jotain pientä sitä sun tätä, mitä nyt kuuluu. Enemmän tai vähemmän. Riippuu nyt, miten kukin suhtautuu. Et joku on paniikissa pienemmästäkin, mutta en mä nyt tiedä. Eiköhän kaikki nuoruudessa ole jonkinnäköistä. Niin, on paikasta riippumatta, joo. Niin. Mutta sitten, että sä olit Eestissä kasvanut, eli minkä ikäiseksi? 14 varmaan. Ja sit sä tulet Suomeen, ja kumminkin sä puhuit jotain suomea. Joo. Koiko sä jotain tämmöistä? Oli akkareista. Tarpeeksi lukenut alkuun suomen kielen ja katsonut telkkariin. Mutta koiko sä jotenkin, että sä oot maahanmuuttaja tai tämmönen, niin kuin, miten sä sopeuduit siihen? Oliko sulla ulkopuolinen olo yhtään vai sopeuduit sä hyvin? Mulla on jotenkin aina ollut se, että mä sopeudun aika helposti mihin tahansa tilanteeseen. Mä vaan koin, että mä nyt muutin vaan jonnekin muualle, en mä kokenut, että mä oon maahanmuuttaja. Kun silloin ei ollut niin paljon maahanmuuttajia vielä, niin ei puhuttu mamusta. Aivan, joo. Se tuli sitten myöhemmässä vaiheessa. Aivan, kyllä. Niin siinä vaiheessa kaikki laski mut jo suomalaiseksi. Joo. Meitä oli sen verran vähän silloin, eestiläisiä, venäläisiä, että mä vaan nyt olin yksi, joka nyt vaan sattui menemään sinne jotenkin uuteen kouluun, uudelle luokalle. Ja sitten ei se sen kummosempaa. Mitä sitten niin myöhempi nuoruus, mihin se sitten vei? Sieltä tuli kaiken näköistä sit matkan varrella. Oli paremman tyyppistä porukkaa ympärillä ja ei niin hyvän olosta, että jotkut ehkä veti vähän myös väärään suuntaan, mutta sanotaan se oma mindsetti, mikä siellä kuitenkin kehittyi sitten kaiken sen olemisen ja tekemiseen ja varmaan jossain määrin aika vahvastikin tämmöinen rap-kulttuuri vaikutti muuhun. Mä kuuntelin aika paljon. Niin mä muistan, kun me ollaan tavattu, niin sulla oli tosi vahva se taustalla siellä. Niin sanotaan silleen, että ei ollut mitään semmoisia kunnianhimoisia ajatuksia, että mikä musta tulee sitten isona tai mitä mä rupean tekemään. Mulla oli enemmänkin semmoinen
visio, jos sitä visioksi nyt voi sanoa, että viimeistään 25 täytyy poistua tästä maanpinnalta. Okei. Mä oon monesti heittänyt niinku vitsille, että onneksi mä en silloin osannut asettaa niinku tavoitteita tarpeeksi tarkasti. Just näin. Ja mikä siihen ajatusmaailmaan oli johtanut, osaatko sanoa? en mä nähnyt mitään järkeä tässä elämässä. Okei, joo. Kun rupesi miettimään, että siinä vaiheessa, kun oli koulut käynyt ja kouluaikanakin kävi jo siellä töissä ja tuossa just Eestis viimeisellä eventillä heitin, että mäkin olen Mäkkärissä ollut töissä. Mitä ihmettä? Miten se Mäkkärissä on? Ja sitten Lanzarotella käytiin nyt, niin sitten kun mä puhuin, että käytiin just tultiin Tallinnasta eka Helsinkiin ja sieltä lähdettiin sitten eteneen. Ja mä oon ollut täälläkin duunissa. Siis mitä, sä oot lentokentällä ollut? Joo, mä oon ollut se turvatarkastaja siellä. Tehnyt 12 plus tuntisia vuoroja siellä. Ja, niin paljon ehtinyt. Joo, sanotaan. Mä aina tykkään sanoa, että mun CV on yhtä kirjava kuin lehmät laitumelle. Niin, kaiken näköistä tehnyt ja touhunnut. Ja sitten jotenkin mulla yksi semmoinen ajatus oli jossain vaiheessa sitten, että mä pääsisin rakentamaan semmoisen armeijauran. Niin vaikka suurin osa eestiläisistä jätkistä, ketä täällä asuskeli, niin ne piti mua ihan hulluna, että mä tavallaan vähän niin kuin vapaaehtoisesti lähdin Eesti-armeijaan. Mulla oli se visio, että mä pääsisin Eesti-armeijan kautta Jenkki-armeijaan ja siellä niin kuin varsinaiseen niin kuin palvelukseen. Mutta siellä oli sitten niin paljon byrokratiaa, että se jäi. No nyt voi sanoa varmaan, että onneksi haaveiksi. Koska minkälainen oli muuten armeija Eestissä? Kuinka kauan se kestää ja minkälainen se? No se oli vuoden. Ja siellä oli vanhoja venäläisiä tai neuvostoaikaisia skappareita ja kyllä se nyt sanotaan, että semmoista kivaa sai vielä pitää, mitä ei nykyään saa. Ensimmäiset 2 kuukautta oltiin ihan täysin kiinni siellä ja mä painoin siellä aika lujaa ja meinas lähettää mut aliupseerikouluun ja vaikka minne. Mut sitten siellä oli vähän sitä byrokratiaa, niin en päässyt aliupseerikouluun, en päässyt sotilaskollegeen, enkä päässyt mihinkään, niin vietin koko vuoden sitten pataljoonassa. Mä kypsyin siihen niin paljon, että mä sanoin, kun ne kysyi sitten, että hei, haluatko jäädä kuitenkin armeijan palvelukseen, kun sulla on kielet ja sulla on niinku motivaatio ja sä oot niinku kunnon meiningissä tässä. Ja siis kyllähän mä siellä pataljoonassa sitten vedin näitä ryhmiä koko ajan, mutta siinä vaiheessa mä olin niin kypsä, että mä sanoin, että kun mä lähden takaisin Suomeen, mä lähden opiskelemaan bisnestä. Okei. Ja sit se meni mönkään. Ehkä hyvä niin. Todennäköisesti siinä vaiheessa mä olin sen verran itsetuhoinen, että olisi muuten jossain Afganistanin aavikolla ollut tällä hetkellä jo luurankona, jos sitä enää. Mutta kuten monesti on todettu, että kaikki tapahtuu jostain syystä, niin asiat menee niin kuin niiden pitää. Ja sitten mentiin omaa tiettyä rataa. Viimeiset työpaikat, mitkä mulla oli ennen suoramyynti, oli myymäläpäällikkö ja sitten, no siellä annoin pomolle potkut, sitten jossain vaiheessa tuli vielä personal trainerin hommat. Mutta mä hain vähän sitä, kun niin kuin mä sanoin, mä olin aika kypsä siihen, että mä en nähnyt niin kuin elämässä mitään järkeä. Kun musta tuntui vaan, että oli tavallaan semmoisen niin kuin kuolleessa kierteessä. Kun mä mietin sitä omaa elämää, että mä menen aamulla töihin, mä käyn treenaamaan, mä tuun kotiin, mä menen aamulla treenaamaan, no aamullakin treenaa töihin kotiin, ja se oli koko ajan sitä tavallaan samaa. Ja sitten mä mietin, että okei, siis mä niinku herään sen takia, että mä menen tienaa rahaa toteuttaa tavallaan jonkun toisen unelmia, koska mä en saanut tarpeeksi kuitenkaan tienesti, että olisi pystynyt niinku ihan hirveästi omia unelmia toteuttaa. Niin. Aika usein oli kuitenkin se, että rahat loppu ennen kuin kuukausi loppui. Just näin. Ja sitten mä mietin, että okei, siis mä toteutan jonkun toisen unelmia, mä maksan mun laskut, jää jotain vähän, jos mä menen taas tekemään se saman niin kuin koko ajan uudelleen. Tätäks mä nyt tekisin siis johonkin 65 tai 70 asti, tai no, kun se ikäraja koko ajan nouseekin vielä. Eihän tässä ole niin mitään järkeä. Siksi mulla oli semmoinen, en mä halua niin tässä niin pitkään. Mä haluan kuolla nuorena, mä haluan lähteä pois. Ja sitten oli kans just sen 25 jälkeen, tuli ehkä jossain määrin, mä oikein osaa sanoa masennus, mutta semmoinen ketutus, koska mua rupesi ketuttaa niin paljon, että hitto jätkä, sä et pystynyt edes tohon.
sä oot edelleen 30, sä oot edelleen täällä maapallolla. Edelleen teet sitä samaa, mitä sä sanoit, että sä et tule tekemään. Joo. Niin siinä vaiheessa nousi niinku se ketutus vielä niinku seuraavaan tasoon. Joo. Ja no, sitten 2009 tuli niitä maagisia puheluja. Ja tuli muutaman kerran, että en todellakaan hypännyt ensimmäistä kertaa, kun kuulin, niin saman tien kelkkaan. Eli sut niinku puukattiin verkostomarkkinointiin. No siis yritettiin vähän tapaamiseen. silleen että hei, että mulla olisi pari bisnestä, että tuks kuuntelemaan. Kaveri, joka mua yritti niinku puhutella sillä, niin me oltiin vanhoja tuttuja, mutta se ei oikein niinku herättänyt musta semmoista, että kun se oli itse hoitajana vanhainkodissa, mä olin, että mitä ihmeen bisneksiä se, niin se pyyhkii siellä vanhuksia takamuksia, että mitä se niin ymmärtää bisneksistä. Siinä vaiheessa mä olin kuitenkin myymäläpäällikkö, mulla oli ihan ok tienesti, kuitenkin tavallaan niin kuin pomon asemassa. No, joo, hei, tsemppii vaan, että varmaan sopii sulle. Niin, joo. Kaikkea hyvää ja menestystä. Eli se oli vähän niin kuin väärä henkilö yritti buukata sua. Joo, mutta se oli tarpeeksi sitkeä. Okei, joo. Sitten se puhutteli mua uudelleen. Sitten mä olin edelleenkin, että hei, aivan mahtavaa, hei, anna palaa vaan, että varmaan on erittäin hyvä. Mutta sitten se teki sen oikein loppupeleissä. Niillä oli varmaan joku buukkauspalaveri jossain, jolloin se buukkas soitti mulle ja se oli hirveä hälinä taustalla. Okei. Ja sitten se heitti mulle, että hei, mä just juttelin mun olisiko sanonut yhtiökumppanin tai jonkun semmoisen kanssa. Juttelin teikäläisestä ja se sanoi, että hei, mä haluan ehdottomasti tapaa tämän kaverin. Mä olin, että mitä hittoa, mitä asiaa niillä voi mulle olla, niin, että en mä niitä tunne mitenkään. Niin. Mutta sitten sit mä ajattelin, että mulla oli just seuraava päivä oli sillä, että piti mennä iltavuoroon töihin. Sitten se oli, että hei, nähdäänkö aamulla joskus 11, että käydään kahvilla ja jutella. Mä ajattelin, koska mulla heräsi jossain vaiheessa kuitenkin se, että mua alkoi kiinnostaa yrittäjyys. Okay. Et kun mä kävin Helsingin Business College, niin siellä tuli myös tästä Frankkäri-yritystoiminnasta opiskeltu. Ja mä itse asiassa rupesin miettimään jossain vaiheessa, että mä halusin alkaa Frankkäri-yrittäjäksi. Mä katsoin erilaisia konsepteja, jotain semmoisia, mitkä oli Jenkkilässä, mitkä mua kiinnosti. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun rupesin niihin ottaa yhteyttä, sitten sieltä tuli, että sun piti olla yrittäjätaustaa. Jonkun verran piti olla näyttää suht iso liikevaihto. Ja sitten totta kai se alkupääomainvestointi. Jenkkiläinen Frankkäri-firma, niin ne ei ole ihan pieni ne lisenssimaksut. Ne, mikä oli edullisin niistä, niin se alkoi sieltä 300 000 eurosta ylöspäin. Sitten kun ei ole yrittäjätausta, ei ole mitään muutakaan, niin ei siis niinku voi lähteä mihinkään pankinjohtajalle, että hei, voisiko mä saada lainaa. Eikä nekään, sitten siellä on aika tiukka se, että miten ne sitten valikoi ne, ketkä voisit sen Frankkäri itselleen ylipäätänsä hommaa. Ja sitten siellä oli myös muutama semmoinen, kun mä ajattelin, että kun sä oot yrittäjä, niin sä oot kuitenkin niin kuin vapaa tulemaan menemään. Joo, sä teet tavallaan 24/7 sun yrityksen eteen hommi, mutta kun niissä jenkkifirmoissa käydään edelleen kellokortilla, tai ainakin silloin käytiin vielä, niin siellä oli, että ensimmäiseksi 3 vuodeksi ne yritykset, ne määrittää sulle kuin yrittäjälle työajat. Okei. Mä olin, mitä hittoa? Missä on se vapaus? Mä investoisin se 300 000 plus. Sitten mulla on kellokortti. Joo. Ei, tää ei ollut nyt yhtään se. Okay. Ja sitten kun mä menin kuuntelemaan, mitä niillä jätkillä oli, niin no sieltä tuli vähän niin kuin semmoinen mini-franchising-ajatus aika paljon pienemmällä investoinnilla. Sitten mä ajattelin, no hitto, että voisin kokeilla. Mun ajatus oli se, että mä halusin oppia yrittäjyyttä, mä halusin oppia sitä käytännössä, koska koulun penkki ei sopinut mulle. Mä lähdin Haaga-Heliaakin opiskelemaan jossain vaiheessa, kun oli just myymäläpäällikkönä, mutta mä vaan huomasin, että siellä, no nykyään on Haaga-Heliassa on yrittäjälinjaa aika paljon, että mä oon nyt vähän kuullut sieltä, mutta siinä vaiheessa ei ollut. Ja kun mä kävin sitten, olisin iltalinjaa käynyt, niin se olisi ollut yli 5 vuotta mulle. Et työn ohessa, treenien ohessa, kaiken muun elämän ohessa pitäisi 5 vuotta käydä kouluun. Ja mä en ole mikään kouluihminen siinä. Aivan. Niin mä mietin, että en mä kyllä niinku 5 vuotta. Ja sitten loppupeleissä mä sain jonkun paperin, jolla mä voisin olla jollekin toiselle hyvä työntekijä, mutta ei se niinku mua niinku yrittäjänä ruoki.
Että jos mä nyt keksisin jonkun mahdollisuuden tehdä jotain yrittäjänä, niin mä ajattelin, että siinä vaiheessa oli päässyt tutustumaan myös suoramyyntiin vähän ja siihen ajatusmaailmaan, että sitten mä voin ottaa jonkun täsmäkurssin just siihen, mitä mä tarvitsen yrityksen pyöristämiseen ja ulkoistaa loput, jolloin ei mun tarvitse käydä sitä koulua, jos mä haluan yrittäjänä olla. Totta. Niin sit meikäläisestä tuli Haagaheli ja Dropout ja Niin. mä oon ylpeä siitä. Joo. Dropout. Kyllä, näyttää hyvältä Mä CV:stä. kävin muutamat kurssit, mitkä mä koin, että vois olla mulle hyödyllisiä. Ja sitten siinäkin vaiheessa, kun mä olin jo Cincinossa, oli director-tasolla, niin siinäkin vaiheessa mun äiti vielä kysyi, että hei, meinaatko sen koulun käydä joskus loppuun? Mä olin, Mun pitikin kysyä, että onko sulla jotain yrittäjyyttä tai yrittäjiä sun suvussa tai taustalla? Joo. Sieltä ei ole tullut sellaista inputtia, että... Sieltä on tullut aika paljon niin sitä, älä nyt ihmeessä lähde Miten sun perhe reagoi silloin, kun sus tuli yrittäjä? Tai sä lähdit, oliko suoramyyntiala sun ekaa yritystoimintaa? Joo. No, oliko ne ensimmäisiä faneja, asiakkaita ja muita? Ja mä oon tässä kuunnellut niin moni meidän partneri, kun ne käy jossain koulutuksessa käy läpi, että miten hankkii ne ensimmäiset asiakkaat, niin sitten kun ne käy läpi sen, että eka tulee se perhe ja sitten tulee ne lähisukulaiset ja sitten ne kauemmat sukulaiset, siitä sä teet jo sen 25 plus asiakasta. Mä olin silleen, että ai jaa vai? No ei se kyllä mulla ihan noin mene. Kyllä mun äiti on sen verran tukenut, vaikka se nyt aina hulluksi mua onkin vähän leimannut, mutta se on ollut niinku ainoa semmoinen perheasiakas. Joo, kyllä. Loput on löytynyt ihan kauempaa. Loput on ollut pakko hakea jostain muuta. Joo. Eikä sitten se lähipiiri niin kuin kavereistakaan, kun siinäkään ei ollut hirveästi semmoista yrittäjämentaliteettia välttämättä. Oliko ne sun kaveritkin sitä räppigangsta-meininkiä vai? Niinku... Jotkut enemmän, jotkut vähemmän, mutta sitten siellä oli muita semmoisia ehkä, voisi sanoa, jossain määrin ongelmatapauksia, että siellä kaikilla on ollut jonkinlaisia haasteita. Niin. Mutta ja sitten toki, suora myynti, kuten olet ehkä kokenut, niin se on jossain määrin väärin ymmärretty. Eikö niin ihmiset ei halua niin paneutua siihen, että mitä siellä niin miten se oikeasti toimii, vaan niin kuin mullakin yksi kaveri sanoi, että sä nyt yrität saada sen niin helpomman tavan. Mä olin, en mä tiedä, onko tämä nyt helpompi tapa. Nyt kun mä oon kuunnellut yrittäjiä, kenen kanssa on niin pitkän linjan yrittäjiä, kenen kanssa on päässyt tekemisiin, niin ne on silleen, että wow, sä teet suora myyntiä. Niin, joo, kyllä. Vitsi, sä oot muuten kova jätkä. Ja kyllä niin kun näkee sen perusyrittäjyyden kanssa, niin tässä vuosien varrella aika paljon nähnyt, niin ei se kyllä ole helppoa verrattuna sitten, mitä meillä on. Et meillä on niin helppo rakenteinen tässä, että jos katsoo, että porukka vetää niin kuin satojen tuhansien konkkia tai miljoonien konkursseja, niin eihän meillä ole mitään menetettävää. Tässä ei oikein pysty tekemään sellaista kuperkeikkaa. Mutta silti ihmisiä jotenkin pelottaa siinä joku. Koska sehän on yleensä, että siinä kommunikaatiossa jää sitten vajetta. Että ei ole tarpeeksi hyvin kommunikoitu niin kuin loppuun asti, että miten tämä oikeasti pelittää. Ja ihmisiä yleensä pelottaa se, mistä ne ei tiedä. Kyllä, kun ei ole tietoa, niin se tuntuu helposti. Mutta muuten sitten sanotaan se, että kun lähti niinku suora myynti, niin kyllä se on vähän niinku semmoista, varmaan joku tuumi semmoista hulluja huoneelle soittoa ja pakkopaitaa laittoa, että älä nyt hullu semmoiseen lähde, että eihän yrittäjyys ja sitten vielä suora myynti niin ei se mitenkään semmoinen ollut, että anna palaa. No minkälainen fiilis sul sitten tuli, kun sul tuli tollasta inputtia, niin sisunnuiko sä vai lamannuiko sä vai tuliko susta varovaisempi? Mikä se sun fiilis oli? Mun äiti on aina sanonut, että sulla on ihan sama mitä sanoa, sä menet kuitenkin ja teet sitä mitä sä haluat. Okei. Mä en ole ikinä, mulla on aina ollut semmoinen mentaliteetti, että niin pitkään kun joku ei laita mulle ruokaa pöytään tai elätä mun perhettä tai toteuta mun unelmia, niin silloin on ihan sama mikä sen mielipide on. Aivan. Eikö niin? Se voi kertoa mielipiteensä, mä voin sanoa vaan, kyllä kiitos, mä menen edelleen tekemään sitä, mitä mä haluan tehdä, koska loppupeleissä meillä on kaikilla vaan oma elämä. Mulla on myös se ajatusmaailma, että jos
on se sitten puoliso tai lapset tai kuka tahansa, jos ne oikeasti arvostaa ja rakastaa sua, niin riippumatta siitä, mitä sä haluat kokeilla, niin niitä mun mielestä pitäisi tukea. Koska varsinkin jos mietitään tälle alalle ihmiset, kun lähtee, mitä ne haluaa? Ne haluaa perheelle jotain parempaa, ne haluaa itselleen jotain parempaa, ne haluaa toteuttaa omia unelmia. Niin mun mielestä on väärin se, että joku perheenjäsen olisi niin isolla oikeudella, että se voisi ottaa sen unelman pois. Mä en siitä lannistu. Enkä siis pistä pahaksi. Mä ymmärrän, että suurin osa haluaa suojella meitä. Totta kai. Taas siitä, mitä ne ei itse ymmärrä. Mutta tämä on mun elämä. Ja esimerkiksi jos mä mietin oman tytärtäni, että se tulee mulle joku päivä kertoa, että se haluaa tehdä jotain, mistä mä en ymmärrä. Niin ensinnäkin mä otan selvää. Mä haluan, että se kertoo mulle, mitä se ymmärtää. Ja mä haluan kuulla jonkun, joka on jo jotenkin tehnyt sitä menestyksekkäästi, mitä ikinä se on. Tai vaikka se olisi nyt keksinyt jotain täysin uutta, niin kyllä mä tuen sitä. Ja mä rupean ottaa siltä sen unelmaa pois. Olen myös sitä mieltä, että jokaisen täytyy kolistella ne omat ämpärit niin sanotusti, käydä ne omat aukot läpi. Et tippuu vähän sinne alas, koska mä huomaan sitten, että ne, ketkä on käynyt siellä vähän pohjalla, ne myös pystyy ponnistamaan korkeammalle. Et monesti huomaa just, että ne, ketkä ei ole ehkä käynyt tarpeeksi pohjalla, niin rupeaa helisee vähän semmoisista liian kevyistä syistä. Pienessäkin tuulessa. Joo, aivan. Et. Eli tämä vastoinkäymiset tekee meistä vahvempia, niin mitä kovempi vastoinkäymisiä, niin sitä vahvempi meistä tulee. No mäkin olen muutaman kerran katsonut ladottua asetta päin niin kuin silleen, että se on ollut niin kuin sekunnista kiinni, että lähteekö henki vai ei. Ja parissa muussakin tilanteessa ollut, että on ollut niin kuin hengenlähtö lähellä, niin en mä nyt näe mitenkään, että jos joku sanoo mulle, että sitä ei nyt tällä hetkellä kiinnosta tuotteet tai se mitä me tehdään, niin että se olisi yhtä vaarallista. Niin, sä et rupea hyperventiloimaan siitä. Joo. Kyllä mä nukun mun yöni ihan yhtä hyvin, koska mun näkökulma on aina se, että mä tarjoan sille isompaa lisäarvoa kuin mitä mä itse saan sillä hetkellä. Jos miettii vaikka meidän tuoteportfoliota, niin mä näen aina, että se asiakas voittaa enemmän kuin se, mitä mä saan rahallisen korvauksen, koska me puhutaan hyvinvoinnista. Niin? Jos puhutaan taas bisneksen puolelta, no me ollaan nähty, kuinka monen ihmisen elämäntä on muuttanut, niin jos hän ymmärtää ottaa siitä mahdollisuudesta kiinni, niin sehän voi muuttaa oman elämän ihan niin kuin täysin. Niin? Eli mä tarjoan sille hyvää, ja loppupeleissä, jos hän vastaa siihen, että joo mä haluan, niin mähän rupean investoimaan omaa aikaani hänen auttamiseen, joka on mulle taas semmoista, mitä mä en ikinä saa takaisin. Että jos ihminen ei ole motivoitunut, niin mä mieluummin menen leikkiin mun tyttären kanssa Legoilla. Totta, joo. Mutta tohon vielä, että kun me tiedetään kumminkin, että on paljon niitä ihmisiä, joilla on se unelma sisällä, sitten joku lähipiiri teilaa tai jopa estää sen niin kuin oman unelman jahtaamisen. Et vaikka säkin sanoit ja munkin mielestäni se on täysin loogista päivänselvää, että meidän pitäisi tukea meidän lähipiiriä, siis kaikilla mahdollisilla tavalla, mutta näin ei kumminkaan ole. Ja se tarkoittaa vaan, että ihmiset on vähän tuossa henkisellä kasvun polulla vähän vielä kesken sitä polkua, ehkä jopa aika alkupuolella. Niin mitä sä annat nyt sellaiselle yrittäjälle vinkiksi, että mulla on se unelma, mä haluan tehdä, mutta sitten mulla on lähipiirissä joku, joka teilaa, se voi olla puoliso, vanhempi, joku tämmöinen, jolla on vahva auktoriteetti, niin mitä sä, Markus, annat niin kuin vinkiksi? Kommunikaatiohan olisi hyvä, jos se toimisi. Niin? No silloin kun mä lähdin itse suoramyyntiin, niin mähän päätin sen, että mä kokeilen tätä vuoden. Okay. Vuoden mä käyn kaikki koulutukset, mä opiskelen materiaalit, mitkä mulle isketään käteen, vaikka mä en ole ikinä ollut mikään opiskelija. Mutta ja jos homma toimii ja mä tykkään siitä, niin sitten katsotaan, mitä tapahtuu jatkossa. Jos ei, niin jokainenhan meistä voi vaan niinku, hei, nyt mä lopetan. Niin mun mielestä voisi olla järkevää, että istuu alas, jos se kommunikaatio toimii niinku keskenään. Että hei, mä kokeilen tätä X määrän aikaa. Vuosi voisi olla mun mielestä hyvä. Että siinä niinku oppii jo siitä toiminnasta, oppii mikä ikinä se firma on, oppii tuotteista, oppii ennen kaikkea itsestään.
Ja se ei ole sitä, että vaan istutaan se vuosi, vaan myös tehdään. Eikö niin? Et kommunikoi sille perheelle, että hei, mä teen tätä vuoden, mun tavoite tai mun tarkoitus on, että meidän perhe hyötyy tästä X määrän jotain. Eli siinä olisi tavallaan yhteinen tavoite Niin, sille. Joo, niin koska mä veikkaan, että jos kommunikoisi, niin kuin, joskus joku toi just sen esimerkin, että jos esimerkiksi jonkun vaimo nyt rupeaa tekemään jotain, niin sitten, no mikä on sen miehen joku haave? Haluatko se isomman telkkarin, haluatko se uuden auton, niin puhuu sitten sen kanssa, että hei, mä teen tätä vuoden, mä yritän vuodessa vaikka päästä siihen, että mä tienaan sulle X määrän näitä euroja, niin joko sitten maksaa jonkun osan siitä autosta tai ostaa kokonaan sen auton. Eli tavallaan kollektiivinen tavoite, koska monet luulee, että nyt toi lähtee tekemään jotain omaansa ja se on meiltä pois. Niin, sehän on se suurin pelko. Ja kyllä, jos jollain on perhe, niin kyllähän aika usein me tehdään myös sille perheelle itselle. Totta Kyllä. kai jotain, mutta sille perheelle. Kyllä. Joo. Ja se todennäköisesti motivoisi myös enemmän toimimaan. Niin. Ja toki sitten ehkä vielä parempi motivaattori on lapset. Antaa lapsille sen jonkun, että hei, nyt äitiä ei näy ehkä niin paljon X ajan niin kuin kotona, mutta sitten vaikka 3 kuukauden, 6 kuukauden päästä, kun mä oon tehnyt tän, niin mennään, tehdään se ja se ja se. Niin lapset kyllä kysyy joka päivä sitten, että hei, joko. Lapset on parhaimmillaan todella hyviä faneja ja ne on niin kuin myös hyviä accountability-partnereita. Kyllä. Joo, toi on hyvä pointti. Mutta hei, mun on pakko, me ollaan tutustuttu 2009. Ollaan, joo. Ja se oli, me oltiin samassa firmassa, se oli itse asiassa mun ja mun kollegan perustama firma. Monen mutkan kautta, tutun kautta, sä olit jossain vaiheessa mukana. Mä muistan etäisesti sut, sulla oli sellaiset löysät vaatteet, just semmoinen, tiedätkö räppäriluukki ja näin. Ja sä pääsit johonkin levelille. Ja sitten se pysähtyi. Okei, se firmakaan ei ollut ihan sitä, mitä Cinzino on. Niin se firmakin pysähtyi. Joo, sekin pysähtyi jo näin. Mutta mä muistan, että sä pääsit muutama askeleen ja sitten se jämähti siihen. Ja sä kumminkin hengailit siellä. Sä olit, et mikään tähti. Ja sitten me aloitettiin muutama vuosi myöhemmin Cinzino. Ja me itse asiassa istuttiin, mä muistan, Lasipalatsin terassilla. Kyllä. Eikö näin ollut? Ja sitten se lähti ja mä ajattelin, että mä haluan vaan käydä kaikki läpi ja sä olit siinä niin kuin yksi semmoinen, joka oli niin kuin osoittautunut, että on lähtenyt pois. Eli tuossa on ainakin jotain potentiaalia. Kyllä. Mutta sitten sulla lähti niin kuin Cinzino ihan käsittämättömään vauhtiin. Niin kuin voisi sanoa melkein heti. Sä olit niin kuin mun mielestä, sä voit heti semmoisen tason, mitä siinä aikaisemmassa sulla meni vuosi tai 2. Ja sitten se oli niin kuin raketin lailla, niin se Markus, jonka mä näin ekaa kertaa, tai joka aloitti Cinzinon, niin oli erilainen kuin se, mikä mä näin ekaa kertaa. Niin mikä sun mielestä, kun ei voi pistää pelkän firman ja konseptin kapiikkiin, kumminkin me myytiin vaan kahvia, espressolaitteita. Ei se ole mikään maailman helpoin tuote, niitä ei kovin montaa jää per yksi kotitalossa. Varsinkin, jos sä et juo kahvia, kun aloitat sen bisneksen. Niin, varsinkin kun mä muistan, kun Eesti-markkino aloitettiin, niin te etitte, koska sulla on tosi iso liiketoiminta Eestissä, niin ja se lähti silloin jo, niin siellä oli vielä vaikeampaa myydä näitä. No, kun keskipalkka oli siinä vaiheessa, oli semmoinen 700 €. Niin se ei missään nimessä ole niin kuin siinä mielessä ollut, että vitsi, tää on helppoa verrattuna aikaisempaan. Niin mikä sä sanoit, että oli muuttunut sit Markuksessa näitten? Eihän siinä ollut eroa kuin tyyliin 2 vuotta, maksimissaan 3. No olihan siellä muutamat koulutukset käyty, niin kuin, mitkä on systeemin sisällä järjestetty. Aika paljon investoi myös omaa rahaa ulkopuolisia koulutuksia. Eli se oli mulle taas ihan niin kuin uusi maailma, koska mä silloin kun Helsingin Business Collegein lopetin ja sieltä ovesta kävelin ulos, niin mä sanoin, että mä en ikinä tule opiskelemaan yhtään mitään, enkä ota yhtään kirjaa käteen ja niin edespäin. Mutta sitten kun silloinen mentori, puoliltaan hakkas jollain kirjoilla päähän, että hei, tää täytyy lukea. Ja mä muistan itse asiassa oli hauskaa, kun kävi just aamulla treenaa ennen kuin lähdin normiduuniin ja oli tää Robert Kiyosakin Rikas isä, köyhä isä. Ja mä luin salilla sitä samalla kun poljin pyörää ja se oli jostain kirjanpidosta.
meikäläinen ihan mehuissa, että ei vitsi, tää on siistiä. Kirjanpito, samalla mä mietin, että mitä hittoa. Niin, ja business collegeissa, kun olisi ollut se, niin ei saa, niin meillä on kirjanpidon oppitunti. Ja sitten mä olin sille, vitsi kun mä pääsin, nyt vaan nopea kotiin ja mä pääsin niinku kokeilemaan ja tuk. Joo. Ja kyllä se niinku, ja sitten tosi paljon äänikirjoja tuli. Mulla jossain vaiheessa, no kaikki tiesi, että Markus kulkee aina napit korvissa, koska ja niin koko ajan teit. paukas jotain. Niin varmaan se vaikutti jossain määrin ja no se raketilailla alku Zinzinossa, niin se voi olla suhteellinen, koska kyllähän meillä ensimmäiset 7 kuukautta oli aika semmoista niinku suht hiljaisella, mutta sitten tuli käyty oliko sitten 5 kuukautta, 4 kuukautta alusta, kun tuli vuosikonferenssi. Joo, tuolla oli siellähän itse loksahti hommat paikalle ja sitten myös muutama tiimiläinen, ketä oli paikan päällä, niin tavallaan niin kuin hahmotti enemmän sitä isoa kuvaa, mahdollisuutta. Et miettii nyt, että meillä on yli 100 markkina-aluetta, niin silloin siellä oliko siellä 7 lippua? Joo, taisi olla. Plus Pohjoismaat ja Liattua ja Eesti. Joo, ja sitten oli jenkkilippu, kun oli Randy Gage puhumassa. Niin, joo, kyllä. Joo. Niin oltiin silleen, wow. Joo, nyt on niinku international meininki. Ja meillä oli just se, että meillä heräsi se visio, koska mulla on aina se, että mä halusin päästä jollain tapaa jenkkeihin. Ja sitten kun puhuttiin, että päästään olemaan ensimmäisiä jenkeissä, niin se kansainvälisyys on mua aina kiehtonut. Mä oon asunut Suomessa, mä oon asunut Eestissä vähän jossain muuallakin, mutta jotenkin tuntuu, mä en katso ihmisiä värin tai uskonnon tai minkään sen mukaan, niin mä jotenkin koen itteni semmoiseksi tavallaan niin kuin maailmankansalaiseksi. Niin aina kiehtoo se, että pääsee niin kuin eri kulttuurien kanssa tekemisiin ja eri ihmisten kanssa eri puolilta maailmaa. Ja sitten no se osittain oli no kyllähän se tavallaan teki niin kuin jatkuvasti sitä perusduunia siinä. Mutta sitten kun sai sen virikkeen ja se virike tuli sekä sitten muutaman teikäläisen ja no sit esimerkiksi Örjan Seelen kautta, mutta sitten myös omien tiimiläisten kautta, kun ne oli sitten ihan liekeissä. Ja sitten rupesi itsekin niin innostua siitä. Ja sitten joo, lähdettiin painaa vähän enemmän, että mä muistan, se oli helmikuu 2012 meillä oli eventti ollut just Helsingissä. Joo, Helsingin Grand Marinossa. Joo. Niin siellä sitten mä tein päätöksen, että kun mä olin silloin PT-hommissa, mä olin aika loppu, mä tein 90 tuntista niin kuin viikkoa PT-hommissa. Paljon? 90 tuntista 90 PT, joo, okei. Okay. Niin se oli vähän niin kuin kiikunkaa kuin silleen, että se oli joko nyt täysillä tai ei ollenkaan. Mutta sitten sieltä sai sen virikkeen, sieltä sai muutamat ajatukset päähän, sitten istuttiin vielä Örjanin kanssa alas sen jälkeen hetkeksi. Niin sitten mä päätin niin kuin maaliskuun, että nyt lähdetään painaa. Sitten mä annoin jo olemassa olevia asiakkaita, jotka toi mulle rahaa kotiin, annoin pois muille personal trainereille, josta tuli ihan hirveä kotisota mun silloisen puolison kanssa, koska oli ihan PA muutenkin. Et mä annoin niinku rahaa pois, jotta ehkä tienaat Zinzinosta rahaa. Okei, joo. Ja sitten tuli painettu silleen, että kesken PT-hommien kävi vastaan puheluja ja puukkaa tapaamisia ja mitä kaikkea siellä. Se oli ihan hirveät sirkusta koko maaliskuu sitten. Mutta sitten tuli maaliskuun loppuun mennessä, saatiin se Diamondi tehty ja sitten rupesi olemaan tienestit vähän isommat kuin mitä oli silloin PT-hommissa ja sitten puoli kuukautta vielä mietiskelin, että okei, mitä mä nyt teen, että pyrinkö mä nyt edelleen pitää nämä 2 niin kuin siinä ohessa, että teen PT-hommia ja Zinzino, koska sitten olisi ollut ihan kiva tienesti. Niin. Mutta sitten mä päätin, että mä haluan oman elämän takaisin. Mä haluan itse päättää omasta menemisestä ja tekemisestä ja niin edespäin. Ja sitten mä kävelin huhtikuun puolesvälissä 2012 pomon toimistoon ja sanoin sille kauniisti kiitos ja annoin sille potkut. Joo. Siitä lähtien on ollut sitten täyspäiväinen Zinzino yrittäjä. Ja sitten, kun pystyy laittamaan enemmän ajallista resurssia sitten tähän toimintaan, niin sitten pistettiin Eestissä seuraava vaihe, kun mä menin sinne sitten jeesaan. Tuli Victorista tuli Diamond ja sitten rupesi siellä muita tulemaan Diamond. Joo, teillä oli hirveä vauhti. Siitä lähti. Joo. Sullahan oli alusta saakka mun mielestä rakentui hienosti, että sulla oli vahva linja Eestissä, vahva toinen linja Suomessa. Mielestäni jotenkin se on jo kiehtovaa, niin kuin molemmissa maissa tosi vahvasti. Ja tietty se sun historia on niin kuin loistava pohja sille, kun tuntee kulttuurit, täydellinen kieli molemmissa,
Siitä moni No voisi olla eri en mieltä. ainakaan, niin kuin, mä en tiedä kuinka hyvin sä puhut estiin, koska mä oon väärä tyyppi sanomaan, mutta Monet Suomessa minä ainakin... sanoo mun englanninkielisten puheiden jälkeen, että kyllä sun täytyy englanniksi puhua näin jutut. Ihan tosi, okei, joo. Mutta sulla on tosi upea englantikin, mutta kumminkin nämä kahden maan tunteminen, kontaktit, kaikki tällainen on varmaan niin kuin, tukenut sitä aika ja hyvin. toki sekin, että on koko tämän ajan on käynyt aina kahden maan eventeillä. Niin just joo, kyllä. Se on antanut itselleen niin kuin lisäpotkua koko ajan. Joo. No se lähti isosti. Mä muistan, kun sä oot joskus koulutuksillakin kertonut, että niin kuin sä mainitsitkin äsken, että toi opiskelu, että sun itsesi päivittäminen, sä otit sen niin kuin tosissaan. Sulla oli aina ne napit korvassa, sä olit niin kuin omassa maailmassa. Muistan, kun monta kertaa mekin ollaan vuosien varrella oltu jossain firman matkalla ja kuntosalilla. Sä oot tosi fokusoitunut siihen opiskeluun. Ja sä oot joskus kertonut, että sulla on ollut 2 vaihtoehtoa, on ollut vähän rahaa, mä en tiedä oliko sitä ennen Cincinoa vai Cincinoa alkuaikoina, mutta oli kumminkin pienet tulot ja vähän rahaa ja et nälkä on, tossa olisi niinku rahaa ostaa ruokaa, mutta mä käytänkin sen opiskeluun tai opiskelumateriaaliin. Joo, se oli. Eli sä oot tehnyt niinku tällaisia yhdellä päätöksiä. eventillä, kun oli just se, että siellä oli joku kirja, josta mä ymmärsin, että mun täytyy lukea. Ja sitten oli sen verran oli vähisrahat, että se oli joko, että mä syön illalta, sitten mä ostan tuon kirjan, ja sitten mä päätin, että no voin mä tänne illallisenkin skippaa, että otetaan nyt tuo kirja. Ja se oli hyvä kirja, muistaakseni se oli Brian Tracyn kirja. Pakko kirjoista puhua, niin sä oot myös perustanut sun tiimille kirjakerhon. Kerro vähän siitä. Miten se toimii? Se oli on semmoinen kirja kuin Slight Edge, joka mun mielestä joka ikisen, ihan siis tekeekö suoramyynti tai joka ikisen pitäisi lukea. Ja joku on joskus sanonutkin, että jos olisi yksi kirja henkilökohtaiseen kehitykseen liittyvä, joka olisi tarpeeksi myös käytännöllinen, niin se olisi Slight Edge. Siitä saisi niin kuin tosi hyvän perustan. Miksi? Koska se kertoo sen, että miksi jotkut menestyy, miksi jotkut ei menesty. Ja sehän on ne päivittäiset päätökset, päivittäiset tekemiset. Et se ei ole se iso harppaus, vaan se on ne pienet askeleet, nehän johtaa siihen menestykseen. Tai jos sä teet päivittäin huonoja päätöksiä, niin ne johtaa siihen katoon. Niin mä luin sitä ja sitten mä vaan mietin, että koko tiimin pitäisi tää lukea. Ja sitten mä ajattelin, että se olisi paljon hauskempaa lukea niin kuin kimpassa. Plus, että vaihtaa ajatuksia, koska jokaisella kuitenkin syntyy omia ajatuksia, omia kokemuksia, mihin niin kuin pystyy sitten rinnastamaan nämä, mitä sieltä kirjasta saa. Sitten mä päätin, että otetaan tämmöinen kirjakerho. Ruvetaan kerran viikossa, otetaan 1 kappale kerrallaan, puretaan se palasiksi, atomeiksi, ja jokainen pääsee vähän niin kuin kertoo sitten, että mitä siitä saa. Ja me ollaan luettu tosi monia kirjoja siellä. Kerro muutamia. Esimerkiksi Orrin Woodwardin Leadership Revolution, sitten Millionaire, mikä sitä? The Secrets of the Millionaire Mind. Just, T. Harv Eker, joo. Sitten ollaan luettu Napoleon Hillin Think and Grow Rich. Joo. Ja me luetaan englanniksi siis. Niin just. Ja sitä kautta on itse asiassa syntynyt myös sitten toisen partnerin innostuksena, että on meillä myös suomenkielinen kirjakerho, jota hän sitten vetää. Joo. Eija vetää. Joo. Et mä vedän sitä englanninkieliseksi siellä on ollut tosi paljon. Viimeinen kirja, joka nyt saatiin loppuun, oli Älä ikinä syö yksin. Never eat alone. Joo. Se on niin hyvä tämmöinen prospektointi, verkostoitumista. Joo, ja sitten kun miettii, että mä oon itse ollut semmoinen aika introvertti kuitenkin, että jos miettii mun mentaliteetti joskus oli, että kun liikuttiin tietyssä porukassa, niin jos sinne tuli nyt joku mulle tuntematon henkilö, niin mun mindsetti oli se, että sen täytyy jollain tapaa ansaita mun kunnioitus ennen kuin mä sanon sille edes moi. Okei. Se ei oikein toimi. Kova meininki. Joo, niinpä. Niin sitä kirjaa kun lukin, niin oli kyllä silleen, että vitsi, mulla on vielä paljon mentävää. Ja siis ymmärtänyt toki just sen, että meillähän on loputon potentiaali kaikilla. Ja se, mitä kaikkea me voidaan oppia, ja totta kai täytyy laittaa myös käytäntöön asioita. Mutta se on niinku,
ei tuohon henkilökohtaiseen kehitykseen ei voi niinku tulla loppuun. Plus sitten totta kai myös ammatillinen kehitys. Mutta joo, se on ollut aika hauskaa, että nyt me ollaan, mä en edes muista, että varmaan olisiko ollut 2020 vuodesta ollaan toi kirjakerho, että joka viikko aina tavataan torstai-iltaisin ja luetaan. Mä oon sun tiimiläisiä vuosien varrella aika paljonkin jutellut niiden kanssa ja osa on hyviä ystäviä, niin monet on kehunut tuota kirjakerhoa. Sieltä on porukka oppinut englantia. Joo, aika kova. Joo. Just itse asiassa kun postasin itse Instaan, kun aloitin uudelleen tässä kuuntelemaan Joe Dispenzan Luo itsesi uudelleen, niin joku sun tiimiläinen laittoi, että hei, meillä on ollut kirjakerhossa toi. Niin aivan siis mun mielestä loistava vinkki keneltä tahansa. Ja jälleen kerran yksikään näistä kirjoista ei ole mitenkään suoramyyntiä. Välttämättä edes bisnekseen. Ne on niinku ihan niitä core-juttuja meissä ihmisissä ja näitä niinku, mitä kaikkien pitäisi osata tai kehittää. Meillä niinku muutenkin nämä koulutukset ja ihan vaikka meidän oma koulutusohjelma GoCore, niin eihän siellä ole pelkästään sitä, että nyt tässä miten myyt tämän tuotteen. Niin. Vaan sähän saat lasten kasvatukseen, itseskasvatukseen, parempaa suhteeseen puolison kanssa. Mä esimerkiksi meidän koulutukselta jo silloin, kun ei ollut niin hirveät nousu niin kuin tässä bisneksessä, niin mä sain niin paljon eväitä siihen omaan PT-hommaan, että mä pystyin palvelemaan omia PT-asiakkaita paljon paremmin, plus että musta tuli huippumyyjä siellä. Mä möin aina parhaat niin kuin setit siellä joka kuukausi, joka toki sitten nosti sitä, että ne halusivat, että mä myyn vielä enemmän. Niin, palkka ei noussut, mutta kalenteri oli täynnä ja sitten myy vaan enemmän. Mutta Kyllä. Siis se antaa niin paljon eväitä niin kuin kaikkea. Ja jos mä mietin niin kuin henkilökohtaisen kehityksen, jos mä rinnastan tällä hetkellä, niin kuin, miten mä oon mun tyttären kanssa, niin se on mulle ehkä tällä hetkellä se isoin arvo, mitä mä oon saanut. Koska jos mä mietin itteni nyt vaikka ihan 15-20 vuotta sitten, jos se henkilö olisi kasvattanut mun tyttärin, niin voi jumakauta. Siitä ei olisi tullut kyllä yhtään mitään. Onko siinä, miten sä kasvatat sun tytärtäsi, paljon eroja nyt siihen, miten sut kasvatettiin? Kyllä mun äiti on aina tehnyt parhaansa. Mä en voisi niin mitenkään sanoa. Mutta totta kai kasvanut vähän erilaisen mentaliteetin neuvostoaikana. Aivan, totta kai. Siinä on vähän eri ymmärrys, että miten se maailma sitten pitäisi pyöriä tai miten se tulee pyöriä. Kun ei silloin kukaan tiennyt, kun mä olin mukula, että jos tulee neuvosto-eesti, sitten vapaa-eesti. Niin, eiks niin? Aivan, totta. Sinänsä se on ollut niin eri maailmaa, että ei voi sanoa, että on huonosti kasvatettu, mutta mikä oli siistiä oli se, että no mä oon aina huono lukea, mutta äiti on lukenut tosi paljon. Ja silloin kanssa kirjoja niin kuin ihan mullimalli. Ja mitä mä huomasin kerran, kun mä kävin hänen kirjahyllyyn läpi, oli se, että hän joskus oli suuttunut mulle siitä, että mä loin tosi moneen kertaan, oli 2 eri jaksoa Dr. Dolittle-kirjoja. Mä luin niitä koko ajan. Ne oli jotenkin niin siistejä. Hei, sä pystyt puhumaan eläimille. Ei tarvitse puhua ihmisille. Niin, sopii introvertille. Se sopi mulle tosi hyvä. Vitsi, että tää voisi olla hyvä. Ja eläimet yleensäkin niin suhtautuu paljon paremmin suhun. Niin. Ja mutta sitten mä kävin sen kirjahyllyn läpi ja sitten mä katsoin, että ei hitto, silloin oli vuodelta, olisiko ollut joku 60-luvulta, peräisin, ajattele oikein, ei ajattele oikein, kun miten saan ystäviä menestystä ja vaikutusvaltaa estin kielessä. Mä olin, että miksi mä en tota kirjaa siltä löytänyt? Et jos sen olisi löytänyt silloin aikoinaan jo, niin olisi niinku kasvanut siinäkin jo vähän erilaisessa mindsetissa. Mutta no, asiat menee niin kuin menee, mutta se oli semmoinen aika jännä löytä, koska se oli kuitenkin julkaistu siinä neuvosto-estin aikana. Ei voi sanoa, niinku, että no, kyllähän siis sen verran niin kun oma mindsetti on muuttunut ja ymmärtää, mitkä mahdollisuudet on maailmassa, plus että se, että kannustaa riippumatta siitä, mitä se toinen haluaa tehdä. Jos ei se ole semmoinen, että se menettäisi nyt henkensä, niin hei, anna palaa. Vaikka epäonnistut, hyvä. Epäonnistu mahdollisimman usein, koska sen kautta sä nouset voittoon. Niin, toi on se mun mielestä se mentaliteetti, mikä sulla on. Että koska se kulttuuri, mikä täällä on, niin täällä hitto vaan tee mitä, missä epäonnistut. Jos sä teet konkurssi jossain, niin sä oot niinku pahin mahdollinen niinku tylimurhaajan jälkeen. Niin se on niinku,
Ja sit sä sanot näin, että epäonnistu mahdollisimman monta kertaa, koska lopulta sä onnistut. Niin se, että pelkää sitä epäonnistumista niin paljon, ettei edes kokeile, niin sä oot silloin niin kuin tuomittu. Tavallaan sä oot niin kuin valinnut sun kortit jo. Mutta sulla on se vahvuus jostain tullut, että ihan sama, niin kuin mennään päin ja jos kaadutaan, niin noustaan uudelleen. Turpaa tulee joka tapauksessa. Niin. Mä oon, just hiljattain tuli kans mieleen tämmönen kuin Eric the Hip Hop Teacher, tämmönen motivaatiospeakeri. Ja mä muistan yhden speakin, no siihen speakiin liittyy kaikkea muutakin, mistä mä menetin mun yöunet ihan täysin, kun mä pelkäsin, että jos mä nukun mun menestyksen ohi. Niin. Okay. Mutta se mitä sä sanoit, että you're already in pain, eli sul on jo tarpeeksi niinku sitä kipua tai särkyä sun elämässä, niin ota se palkkio siitä. Että sattuu joka tapauksessa jo valmiiksi, vaikka sä et ole tehnyt niitä, mitkä sua nyt jännittää tai pelottaa. Mutta sulla on niinku pelkästään siinä, että sä oot siinä pisteessä, missä sä oot nyt, niin se sattuu tarpeeksi paljon. Niin ota se palkkio siitä, tee jotain, mene siitä kivun läpi ja ota se palkkio vastaan. Ja se niinku puskee mua eteenpäin. Okei. Joo. Ja sit jos vielä niinku tyttäreen viittaa, niin mä jossain kuulin taas joku fiksu henkilö, että joka ilta, ja mä oon pyrkinyt itse kanssa sitä tekemään, niin mä kysyin siltä, että mistä se tykkäsi eniten sen päivässä, mitä se oppi ja epäonnistuiko yhtään missään. Ja jos ei se ole epäonnistunut yhdessäkään asiassa sinä päivänä, niin sitten pyritään tekemään sen huomenna. Okei. Eli täytyisi jossain niin kuin epäonnistua. Go for no. Joo. Joo. Ja mikä tahansa. Joten mä laitoin sukan väärinpäin jalkaan. Yes. Joo. Ja se ei tarvitse olla nyt sitä, että tuli turpaa tai en mä tiedä, auto ajoi päälle tai hei, mä unohdin pestä toisen puolen hampaista. Niin. Ihan sama. Joo. Niin, koska monta kertaa me kasvatetaan lapset silleen, että me odotetaan niitä onnistumisia. Niin. Kaikki täytyisi olla täydellistä. Tästä muuten meikäläinenkin voi sanoa note to self, toi on meidän erittäin hyvä. Taidaanpa ottaa itse samanlaisen. Meidän mun äiti ei koskaan kysynyt multa, että missä epäonnistui, vaan että miten meni koe, mikä arvosana tuli ja näin. Että, tosi hyvä pointti. Mutta hei, pakko kysyä noista kaikista vastoinkäymistä, jotta tästä ei tulisi semmoinen kuva, että sulla on ollut tämä Cinsinon tekeminen niin kuin pelkkää puistoskävelyä. Joo, ei. Koska mä tiedän, että sitä se ei ole ollut ja sä oot tosi paljon joutunut tekemään töitä itses kanssa. Niin mikä semmoinen, osaatko sä nimetä jotain semmoista yksittäistä osa-aluetta, missä olet huomannut, että tässä mun ehdottomasti pitää kasvaa. Tämä on mun edistyksen tai etenemisen, menestyksen este. Tuleeko sinulla mieleen joku sellainen, missä olet joutunut oikeasti pysähtyä, että ei jumalauta Markus, että tämä pitää siis edelleenkin on se, että jos mulla on vaan mahdollista, niin mä vetäydyn sinne omaan luolaan. Okei. Että mä tykkään nykyään ihmisistä. Joskus mä en tykännyt ihmisistä yhtään. Mä vihasin kaikkea, mutta kyllä edelleenkin on just siksi oli mulle niinku tosi avartava lukea se, että älä ikinä syö yksin, never eat alone. Et täytyy vielä enemmän pyrkiä olla sosiaalisempi. Koska siis ei pelkästään sen takia, että Cincino kasvaisi, vaan ylipäätänsä. Mitä pystyy sen kaiken kanssakäymisen kanssa hyötyy, niinku, tai rakentaa hyötyä ylipäätänsä yhteiskuntaa. Joudutko sä pinnistelemään välillä kyllä, joo. Mut sitten taas välillä huomaa, kun on semmoinen hyvä fiilis, niin aika vapaasti pystyy puhumaan nykyään, koska osaa ehkä jossain määrin paremmin kommunikoida ihmisten kanssa ja niin kuin silleen ystävällisellä tavalla. Ja on kiinnostunut ihmisistä. Et jos me pystyy jotenkin olla hyödyksi tälle henkilölle, niin miksei? Sä oot jollain tapaa pystynyt luomaan niin kuin sun persoonallisuuttakin uudelleen, jos sä niin kuin, sulla on tullut tollaisia ominaisuuksia. Joo, se sä oot vaan päättänyt. Pelkästään tälleen tuijottaminen. Niin, se ei oikein toimi. Ansaitse mun kunnioitus. Mutta siinä joutuu. Ja totta kai siis kommunikaatiotaidot, että se on yksi asia, missä mä pyrin niin kuin jatkuvasti tekemään jotain parannuksia. Et mä mietin tosi tarkkaan, mikä on mun ulosanti missä tahansa tilanteessa. Ja totta kai siis se, että ennen kaikkea mä pyrin. Joo, no, tämä on itse asiassa just mikä oli. Tämmöinen kaveri kuin Zig Ziglar jossain omassa seminaarissa joskus totesi tämmöisen, että me ollaan synnytty tänne maan päälle palvelemaan muita ihmisiä. Se kun mä kuulin ensimmäistä kertaa, mä olin, tää hittoa toi pappa selittää. Mä oon itse asiassa kuullut saman ja mä en ymmärtänyt lainkaan, mutta joo, jatka vaan. Joo, no mä olin, että
en mä oon tänne syntynyt palvelemaan yhtään ketään. Et hei, hyvä, jos itse pysyy niinku tolpillaan, että mitä hittoa mä muita nyt palvelen. Mutta sitten kun rupeaa järkestämään niinku kaiken, että loppupeleissä kun pystyy antaa jollekin jotain, odottamatta siitä, että tulisi suoraan myös jotain takaisin, niin se jossain kohti se tulee takaisin joka tapauksessa. Eikö niin? Niin mä huomaan, että joo, mitä enemmän me pystytään palvelemaan ihmisiä, sitä enemmän me saadaan hyvää myös itse. Aivan. Ja se ei tarkoita aina, että se palvelu vastaa sit jotain rahallista palautetta tai mitä tahansa muuta. Siinä syntyy jo semmoinen energiakenttä tai tietynlainen karma, mihin mä ainakin itse uskon ja mä huomaan, että se monesti toimii. Koska kun mä teen pyytettömästi jollekin jotain, niin se on jännä, kun sieltä rupeaa tulemaan jostain kautta, rupeaa tulemaan jotain juttuja takaisin. Ja mä oon ollut niinku tosi skeptinen siihen, että miten tämä niinku toimii, mutta hei, universumi toimii, miten se toimii, se ei ole mun tehtävä tietää. On paljon sellaista, että sä tiedät, että on, mutta sä et osaa selittää sitä, mutta jotain mystistä siellä. Mutta tekee sydämellä ja antaa sydämellä, eikä odota niinku suoraan, että jotain pitäisi nyt tulla takaisin. Koska monilla ihmisillä on se, että kun mä nyt teen jotain, niin sun täytyy tehdä jotain. Semmoinen kaveri kuin Gary Vee on kirjoittanut joskus tämmöisen kirjan kuin Jab, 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 Right Hook. Ja mä kun tykkään vähän nyrkkeilystäkin, niin se jotenkin iskostui muuhun, että siis jabi, jabi, jabi ja sitten vasta oikea koukku. Eli se jabi, jabi, jabi tarkoittaa sitä, että anna, anna, anna. Ja se oikea koukku ei tarkoita sitä, että nyt ota, vaan kysy. Okei. Okay. Hei, mitä, olisiko ok, jos pystyisit jeesaamaan mua tällaisessa? Joo, okei. Ja se oli myös semmoinen, että hieno filosofia. Okei. Joo. Kyllä tässä niinku matkan varrella on jotain tarttunut ja myös ehkä sydän on silleen vähän pehmentynyt, että ottaa ehkä muita ihmisiä enemmän huomioon. Ja mä huomaan, että yksi mikä mulla on siitä syystä, että on introvertti, vaikka nyt ei ehkä kuulosta siltä kun pälättää kuin viimeistä päivää, niin mä yleensä oon aika hiljainen, mä tykkään kuunnella. Ja varsinkin palavereissa ja kaikessa muussakin, niin aika usein saa hyvää palautetta siitä, että hei, sä oikeasti osaat kuunnella. Ja sen mä huomaan, että se on niinku erittäin iso arvo. Yleensä tykkää tarkkailla ihmisiä, kuunnella niitä, ja jos mä pystyn jotain fiksua sinne lisää, niin mä lisään. Aika hieno. Nyt kun sä puhut noita ja mä muistelen sitä Markusta, jonka mä olen tavannut, ja ehkä Cinzinon aikana me ruvettiin tuntemaan paremmin, niin oot sen käsittämättömän matkan tullut tuossa. Jos sä mainitsit äsken, että niin jotenkin ehkä sanoit sen pehmeys tai joku tällainen, niin se kovuus on kyllä vaihtunut pehmeyteen. Siellä on sitä jämäkkyyttä edelleen, mutta siellä on tullut ihan sairaasti sitä semmoista inhimillisyyttä. Jostain syystä haluaa hyvää ihmistä, mä en tiedä miksi. Se välillä tuntuu itselläkin niin oudolta. Siitä, että hei, todista, että mä hyväksyn sut tai anna jotain, niin se, että sä haluat pyydettömästi antaa ensiksi, niin on sitten tultu aika iso matka. Jatketaan sitä tarinaa tai sitä sun polkua. Meillä on semmoinen tämmöinen filosofia kuin Dream, Struggle, Victory, mikä pätee kaikkien elämässä. Eli on se unelma, sitten me lähdetään tekemään sitä, sitten sieltä tulee se struggle, eli ne vaikeudet, yllätykset kaikki, enpäs usko, että tämmöistäkin tulee vastaan. Ja sitten sieltä tulee se victory, se voitto. Niin sulla oli se unelma, sä halusit olla vapaa, sä halusit tiettyjä asioita, ja sitten sä lähdit sille matkalle. Niin minkälaisia näitä struggle-juttuja sä muistat matkan varrelta? Osaatko sä nimetä sellaisia, niin kuin, että sä oot joutunut oikeasti pysähtymään, että ei miten hitto tää toimitaan, tai tässä toimitaan, että tää tuli yllätyksenä. Mitä sellaisia sä muistat matkan varrelta? Ehkä se yrittäjäpolun alku, kun se ei sit ollutkaan niin pehmeätä ja sitten vetäisi yhtäkkiä 100 tonnin miinukset sinne. Ja Okei. Ja sitten oli silleen, että miten hitto mä nyt tähän päädyin. Ja siinä vaiheessa oli kyllä vähän silleen, mitä mä tästä nyt eteenpäin. Mutta sitten kun oli taas se, että sieltä tuli niitä fiksumpia neuvoja, että nyt hoidan nämä jutut, keskityn niihin sun hankaluuksiin ja vaikeuksiin ja katon niitä sun velkoja ja kaikkea muuta. Niin mun mindset oli se, että mä katon niitä mun unelmia, mitä kohti mä haluan mennä. Koska mä huomasin, että kun mä otan pienenkin askeleen jotain unelmaa kohti, niin joku niistä vaikeuksista ratkee. Mä otan seuraava askeleen kohti unelmia, joku niistä vaikeuksista ratkee, ilman mun tarvii keskittyä siihen. Eli mitä vahvemmin mä menen mun unelmia kohti, pidän siitä kiinni kynsin ja hampain, niin kaikki muukin tavallaan ratkeaa siinä.
Mä oon jutellut viime aikoina tosi monen kanssa, jolla on tällä hetkellä vaikea taloudellinen tilanne. Yksikin tyyppi oli silloin, että just ennen koronaa oli aloittanut yritystoiminnan, tehnyt isoja ostoja, mikään niistä ei toteutunut, mutta ne kamat jäi siihen niin kuin tyyli omin nurkkiin, hirveät velat ja taloudellinen konkurssi. Ja tämäkin tyyppi paini sen kanssa, että nämä niin kuin piinaa häntä ja nyt kuun alussa tulee aina ne laskut ja tiedätkö, kuun alku on ihan niin kuin kaoottista hänen päässään. No sulla oli 100 000 miinukset, niin kuin paskaa velkaa suomeksi sanottuna hartioillas. Silti sä kykenit toimimaan, ottaa askeleet niitä unelmiaan kohteen, niin mitä sä teit? Oliko sulla joku katkaisija päässä, että sä pystyt, että nyt mä en ajattele sitä mun velkakasaa, vaan mä liikun, vai mitä sä antaisit vinkiksi semmoiselle ihmiselle, jolla on tosi tiukka tilanne, ja nyt se on vaikka löytänyt työkalun nimeltä Zinsino tai suoramyynti, ja tällä minä pystyn tekemään, jos kerran muutkin pystyy, mutta fokusoituu liikaa niihin vaikeuksiin. Niin mitä sä antaisit vinkiksi sellaiselle ihmiselle? Miten sitä tilannetta helpottaisi? Miten niitä askeleita pystyisi ottamaan? Mulle toimi, tämä ei välttämättä toimi kaikille, mutta mulle toimi se, että on tietynlaiset päivärutiinit. Okay. Ihan siis lähtien siitä, että herää aamulla ja juo pari kuppia vettä ja lähtee rakentamaan siitä, että sitten on sitä henkilökohtaista kasvua. Ja toki mulla sitten aika moni tietää, että mä oon kasvanut aika pitkään sen mukaan, että mulla on joka aamu pauhannut tietynlaiset motivaatiovideot ja speakit. Et mä oon herännyt siihen, mulla on herätys ollut jatkuvasti se, että siellä rupeaa tietyt motivaatiospiikit. Eli sä oot niinku aivopessy itseäsi positiivisesti, pumpannut niinku väkisin positiivisesti. Ei aina niinkään positiivisesti. Ne motivaatiospiikit on myös semmoisia, mitkä huutaa vähän niin kuin armeijassa, että susta ei ole mihinkään tai sun on pakko lähteä liikkeelle. Mä haluan vähän semmoista potkuukin perseelle. Eli sä tarvit sitä, joo. Et se ei taas toimi kaikille välttämättä, mutta jonkinnäköiset rutiinit, että sä tiedät joka päivä mitä sä teet ja sä myös teet ne. Et siinä ei kerkeä, niin kun sulla on aikataulut sovittu itses kanssa, muiden kanssa, niin sulla ei ole aikaa jäädä sinne niin sääli ittees. Eikö niin? Ja kyllähän siis jokaisella, on mullakin niitä semmoisia hetkiä, että välillä on silleen, että voi hemmetti. Mutta me ollaan kaikki ihmisiä, mutta jos tulee se päivä, niin kuin taas joku fiksu on jossain matkan varrella sen heittänyt, että jos tulee vaikka semmoinen fiilis, että nyt mä lopetan kaiken. Lopeta siihen päivään. Tee sitä, mitä sä haluat tehdä sen päivän. Mulle esimerkiksi, jos mulla tulee semmoinen ketutuspäivä, edelleenkin tulee niitä, mä kuuntelen jotain stand-up-komikkoja. Mä saan niinku siitä hyvää fiilistä, hyvää energiaa, plus että mä pystyn opiskelemaan puhumista. Mä otan se myös tavallaan koulutuksena. Niin, kyllä. Ja mä otan, että okei, tää on tavallaan koulutuspäivä mulle, nyt mä kuuntelen stand-upia. Mutta sä otat niinku tietoisesti, että okei, nyt tässä ei tule mitään, odotetaan hetki happea. Ja sitten toki menee ulos kävelylle, meditoi, joka tuntui musta alun perin niin kuin täysin, mitä hittoa, meditoi, en mä meditoi, en tiedä kuka mä oon. Ja sitten kun huomasin, että okei, välillä on ihan hyvä hiljentyä. Ja meditaatio ei tarvitse olla mitään muutakaan kuin vaan, että suljet silmät ja hengität vaikka muutaman minuutin syvään sisään ja ulos ja sitten lähdet liikkeelle, siitä tyhjennät tavallaan kaiken. Tai menet kävelylle ja hengität raitista ilmaa, tai no mä tykkään käydä salilla tai vähän potkimassa ja hakkaamassa, niin se toimii meditatiivisena myös. Aivan, joo. Et jollain tapaa se, että sulla on ne rutiinit, että tavallaan pysyy siinä perustekemisessä. Mä fanitan tosi paljon edesmennyttä Kobe Bryantia. Ja kaveri, vaikka se oli monikertainen mestari, joka ikinen päivä, oli sillä vammoja tai ei, se kävi heittää 1000 heittoa. 1000 heittoa, joka ikinen päivä, uransa loppuun asti, joka päivä. Riippumatta säästä tilanteesta, se heräsi aina aamulla, se oli 4, no en ole itsellä 4 yhtään missään muualta sängyssä, mutta se oli aamu 4, se oli vetämässä ensimmäiset treenit, sitten se veti lounaan jälkeen toiset treenit, illalla veti 3. treenit ja siihen peli päälle. Kun sulla on tietyt rutiinit ja sulla on se halu, että sä haluat päästä johonkin. Just itse asiassa tänään postasin semmoisen videon, missä hän sanoi, että jos mun täytyy motivoida sua menemään edes sinne salille, niin sitten meillä on jo ongelma. Niin, eli sulla ei ole palavaa halua tehdä sitä itse. Mä voin kouluttaa sua missä tahansa muussa, mutta jos et sä ole valmiina tekemään sitä, että sä meet sinne salille jo ja sä otat sen pallon käteen, tai esimerkiksi meillä, että me mennään tekemään se perusduuni, on se sitten henkilökohtaista kehitystä, se on tapaamaan ihmisiä, edes puhumaan jonkun kanssa. Niin jos et sä itse ole valmiina siihen, niin en mä pysty mitään muuta tekemään.
Turhaan mä sua koulutan, että miten jotain muuta tehdä, kuin että valmiina tekee sitä. Toi on kyllä hyvä pointti. Rutiinit ja sitten totta kai täytyy tehdä töitä niiden unelmien kanssa. Monellahan on se, että ne on 2-3 vuotta sitten miettinyt ne unelmat ja sitten ne on jäänyt siihen ja sitten ne ei ole kertaakaan katsonut niitä sen jälkeen ja ne ei elävöitä niitä uudelleen. Ja sitten kun se on 2 vuotta sitten miettinyt, niin ei se enää motivoi, koska ne unelmat tai tarpeet on vaihtuneet. Et nekin on semmoisia, että niitä täytyy vähän päivittää ja täytyy olla pienempiä unelmia, koska siinä oli just se, mitä mä huomasin, että kun mä menin pari askelta eteenpäin, mulla ratkesi joku juttu. Mä menin pari askelta eteenpäin, mulla taas ratkesi joku juttu. Et se ei ollut sitä, että mä odotin, että mä pääsen nyt siihen loppuun asti ja sitten kaikki avautui. Ei, se oli matkan varrella, pikkuhiljaa. Mä huomasin, että ei vitsi, taas jotkut laskut tippuisi, ja taas jotkut laskut tippuisi. Ei mulla enää tämän verran, enää 20 tonnia miinuksia. Ei vitsi, mennään eteenpäin. Ja sitten kun oli se vapaus, oikeasti pääsi siitä eroon. Jumalan kautta. Uusi elämä. Joo. Mikä, Markus, on sun mielestä parasta Cincinossa? Luotettava yritys. Luotettavat johtajat. Mä aina siitä päivästä lähtien, kun mä tapasin Örjan siellä ensimmäistä kertaa, no totta kai se, että ollaan pörssilistattu yritys, se vaikuttaa paljon, mutta ihan se kulttuuri, miten pidetään yhtä ensinnäkin korporaation kanssa ja miten pidetään huolta partnereista. Koska mä oon ollut semmoisissa firmoissa joskus töissä, missä on puhuttu, että te olette se perhe ja ilman teitä ei ole meitä ja sitten loppupeleissä kuitenkin suunnilleen sylkästään päin naamaa. Aivan. Se ei oikein pelitä. Tässä, jos mä katson, että miten partnereista oikeasti pidetään huolta, niin se on ihan eri taso. Ja ihan normiduuneissa. Yksi mikä on ollut mulle merkittävä, kun on ollut normiduuneissa, on se sitten jossain myymäläpäällikön hommista jossain muualla, on monesti saanut taistella siitä omasta palkasta. Sä oot tehnyt sen duunin, sulle pitäisi tiettynä päivänä tulla sen liksa, mutta hitto kun ei tule. Ja sitten sun täytyy soitella ja anoa sitä ja pyytää ja mitä ikinä. Sitten siltikään ne sanoo, että ei me vielä makseta. Ja kun miettii Cincinoa tässä viimeiset yli 12 vuotta, niin joka ikinen viikko, okei, joskus oli 2 viikkoa, oli jotain häikkää muistaakseni, jotain IT-juttua, mutta siitäkin tiedotettiin etukäteen, että niin saattaa tulla jotain. Mutta joka ikinen viikko, kun kellovärkki, aina sulla on provikat tiettynä päivänä sun tilillä. Niin se on ollut mun mielestä niin kova. Ja niin kuin mä muistan, että on puhuttu myös siitä, että silloin kun Cincino ei ollut vielä alussa niin voimissaan kuin mitä se on tänään, niin silloinkin se oli numero 1 juttu, prioriteetti, että partnerit saa provisionsa ajallaan. Ja siis ylipäätänsä se semmoinen niinku toinen toisensa auttaminen, kunnioittaminen ja myös tukeminen. Että sulla on oikeasti tämmöinen sua eteenpäin vievä yhteisö sun ympärillä. Koska niin mä sanoin, että jokaisella meillä on huonoja päiviä. Niin se, että me päästään tulemaan tämmöiseen porukkaan, jossa on sitten niitä semmoisia, ketkä syö paristaa tai mitä ikinä ne tekee, ja ne on ihan intoa täynnä. Sä pystyt ammentamaan niistä. Että mä pystyn inspiroimaan joitakin, mutta mä inspiroidun itse todella paljon muista ihmisistä. Missä näet itsesi 10 vuoden päästä, 2034? Mikä on Markus Andimäen elämäntilanne silloin? Mitä sellaisia haaveita sä oot toteuttanut, joita sä vielä et ole toteuttanut? No niitä on aika paljon. Mutta todennäköisesti on aika laaja kansainvälinen toiminta. Todennäköisesti asuu vähän enemmän ympäri maailmaa. Koska tämä potentiaali, mikä meillä on ympäri maailmaa rakentaa, niin se on ihan huikea. Minkä ikäinen sun muksu on silloin? Hän on, 20 vuoden päästä hän on 27. 10 vuoden päästä? 10 vuoden päästä 17. Niin, aivan. Matkustaako hän sitten Fajan kanssa ympäri ämpäriä? Joo, ehdottomasti. Joo, aina messissä. Joo. Et se on kans mitä mä haluan tarjoa. Joskus yksi partneri, taas niin kuin mä sanoin, että monet meidän partnerit inspiroi meitä, niin joku partneri heitti just sen, että kun on lapsi koulussa, niin siellä annetaan sitten vaikka jotain kotitehtäviä, vaikka jostain historiasta. Että hei, et kirjoita nyt joku essee vaikka Rooman mitä ikinä jutuista. No, sitten ne ottaa sen netin auki tai kirjat, niin okei, nykyään ei kirjoja varmaan avata, mutta netin auki ja sitten rupeaa sieltä katsoa. Ja
ehkä nykyään copy-pastaa sieltä jotain. Mutta se, mikä ajatus hänellä oli se, että okei, no pakataan laukut, mennään viikonlopuksi Roomaan ja katsotaan siellä sitten, että mitä siellä on tapahtunut. Wow. Käy paikan päällä. Joo. Sitten seuraava juttu on jostain, en mä tiedä, Intiasta tai Jenkkien sisällissodasta. No mennään käymään siellä ja katsotaan, mitä siellä tapahtuu. Kuunnellaan niin paikallisia. Toi on makea, joo. No, tämähän voisi olla. Eli keneltä tämä tuli? Vitsi, mä en muista. Joku partneri Eestissä se oli. Joo. Se on muutama tainnut mainita sitä, mä en muista kuka se oli alun perin. Joo. Aivan upea idea. Ja tuommoisen mahdollistaminen tietysti vaatii ehkä erilaista ammatti kuin myymäläpäällikkö tai joku muu tämmöinen. Ja sitten on just se, että pystyy ottaa vaikka sitten pidemmänkin aikaa. Ja niin kuin mä tykkään, että Cinzinossa on nimenomaan se, että kun sä meet jonnekin päin maailmaa, ensinnäkin sulla on todennäköisesti aina joku tuttu tai puoltuttu on siellä, tai joka pystyy näyttämään sulle. Joku tiimiläisen kyllä, tuttu. Kyllä. Joo. Ja toinen juttu on se, että sä pystyt itse lähteä rakentamaan sun toimintaa kanssa siellä paikan päällä. Et jos on joku kohde, mistä sä tykkäät tosi paljon, niin lähde rakentaa siellä business, hanki sinne itsellesi kesä- tai talvikämppää ja samalla kun sä pystyt viettämään lomaa, sä pystyt tekemään jotain hyvää sinne yhteiskuntaan ja auttaa muita ihmisiä ja rakentaa totta kai oma hyvinvointi vieläkin paremmin eteenpäin. Et sulla on oikeasti niin vapaat kädet, että tossa just yksi, no tää on ehkä semmoinen ikävän suuntaan maininta, mutta yhden tutun kanssa just juttelin tästä, miten meidän konsepti on rakentunut. Ja sitten hän viittasi niinku tähän sotatilanteeseen. Ja hän sanoi, että no, sullahan ei ole mitään väliä, että sähän voit vaan lähteä ja sä voit jatkaa sun elämää ja rakentaa sun bisneksen missä tahansa päin maailmaa. Mä olin, että no niin. Iso arvo aika monelle ihmiselle. Moni asuu semmoisessa paikassa alueella, missä on joku konflikti päällä tai uhka siihen ja näin, niin ja haaveena olisi päästä itse tai viedä perheensä jonnekin muualle. Tämän kaltainen liiketoiminta. Loppupeleissä aika iso arvo. Semmoinen, mitä me ei edes käsitetä. Ei sitä mieti. Sä oot ehkä ollut lähempänä sitä kuin meikäläinen, kun sä oot kumminkin asunut Eestissä ja nähnyt kaiken, mitä siellä on tapahtunut vuosien varrella ja vuosikymmenten varrella. Mutta toi on yksi todella iso juttu ja mä uskon, että toi tulee olemaan vielä tulevaisuudessa ikävä kyllä iso argumentti, miksi monet aloittaa tällä alalla. Kyllä. Okei, viimeinen ja vaikein kysymys. Jos sä saisit antaa yhden vinkin Cinzinon partnerille, niin kun, mikä se olisi? En mä tiedä, että tämä voi olla vaikeaa, mutta tuleeko sulla mieleen joku sellainen, mikä sulle olisi annettu tai niin kun, mikä se olisi? Tämä on vähän niin kuin kaksiosainen. Yhden ensimmäisen osan antoi yksi erittäin fiksu ja filmaattinen kaveri aikoinaan, kun mä aloitin tämän bisneksen. Istuu tuossa vastapäätä. Sanoi, että osallistu kaikkeen. Osallistu kaikkeen. Käy kaikki koulutukset, käy kaikki saunaillat, käy kaikki, varsinkin ne saunaillat, sieltähän oppii parhaiten. Sieltä kuulee parhaiten, mitä joskus on jossain tapahtunut ja mitä on kokemuksia. Ja sitten ymmärtää, että meillä on ihan lastenleikkiä tämä, mitä me tehdään nykyään. Et joskus teidän kanssa oltiin saunassa, niin mä kuulin, että joku toinen firma joskus oli Lahdessa, jotkut partnerit juossut luotiliivit päällä, kun Ylälinja oli vaatinut, että ne hommaa autosipin. Just. Toivottavasti ei ollut meidän firmoissa. Ei ollut, se oli joku muu firma. Mutta osallistu kaikkeen ja tavallaan niinku se jatkuva tekeminen. Mä en tiedä, miten sen niinku rinnastaisi siihen, mutta tavallaan slight edge-periaate. Tee jatkuvasti jotain. Et ihan vaikka tee jotain pientä edes. Ja niin kuin jokaisella meillä on huonoja päivinä, niin älä lopeta siinä huonona päivänä. Kun on huono päivä, niin vedä luukut kiinni, tee jotain, mikä puhdistaa sun mieleen ja huomenna voi jatkaa. Mutta osallistu kaikkeen, siitä saa jo aika paljon irti. Hei, mahtavaa Markus, iso kiitos. Tämä oli ihan hauskaa. Tämä oli hauskaa ja vaikka me ollaan tehty pitkää yhteistyötä, niin mä opin sinusta paljon. Okei, hyvä. Niin toivottavasti sait itsekin ja toivottavasti katsojat sai kanssa. Täytyy itse katsoa tää sitten, oppii itsestään. Kyllä, nimenomaan. Hei, iso kiitos vielä ja me nähdään tulevien jaksojen parissa. Vises.